Suomen lumilautaliitto on yksi Suomen olympiakomitean lajiliitoille suunnatun huippu-urheilujärjestelmän kehitysohjelman lajiliitoista. Yli vuoden mittaisen ohjelman tavoitteena on luoda mukana oleville lajeille huippu-urheilujärjestelmä, joka pystyy vastaamaan 2010-luvun kansainvälisen kilpailun haasteisiin. Ohjelman yhtenä teemana on lajianalyysi, jossa seikkaperäisesti selvitetään lajin huippusuorituksen vaatimukset. Niiden kartoittamiseksi Lumilautaliitto haki apua ja asiantuntemusta lumikorulaskun mittaamiseksi kilpa- ja huippu-urheilun tutkimuskeskuksesta. Mittaukset suoritettiin Vuokatin urheiluopistolla kahden lajileirin yhteydessä. Tässä projektissa meillä tavoitteena on, että lisätietoa antaa lajiliitolle, Suomen lumilautailuliitolle, halfpipen biomekanisia lajianalyysituloksia. Meillä mukana tässä hommassa on kilpailun tutkimuskeskuksen lisäksi Vuokatin valmennuskeskus ja Suomen lumilautailuliitto. Ja tämä nimenomaan on lajiliitolle heidän lajianalyysimateriaaliansa varten. Meillä on mittavälineenä tässä aika monta biomekaniikan mittaria. Painepohjallisilla mitataan lautailijan voimantuotto lautaan, sitten liikeanalyysijärjestelmällä, sitten laskijan nopeus ja laskijan kulkurata. Ensisijaisesti lajiliitto hakee tästä lajianalyysin omaa materiaalia. Jopa sellaista tietoa, mitä välttämättä kilpailijamailla ei ole olemassa. Palautteet tulee high speed -kuvauksista videoklippeinä ja sitten liikeanalyysistä animoituja liikemalleja yhdessä taulukkoina ja graafisina kuvaajina. Lisäksi autamme sitten näissä lajianalyysiin liittyvien tekstien kirjoittamisessa. Meillä on sellainen lumilautailupaippiprojekti, johon kuuluu tällainen tieteellinen tutkimus ja sitä tehdään täällä Vuokatissa. Ja odotukset on korkeat, että me löydettäisiin ne osa-alueet siitä paippilaskusta, millä me pystytään haastamaan kaikki muut maat paippilaskussa ja pitää tämä korkea taso paippilaskussa Suomessa. Urheilijoiden harjoittelussa me pyritään näitä tuloksia hyödyntämään siinä harjoittelussa ihan konkreettisesti. Tästä tutkimuksesta pyritään saada esille semmoiset ydinkohdat tekniikasta, mitkä vaikuttaa varsinkin nopeuteen. Ja siitä sitten rakennetaan se harjoittelu sillä tavalla, että me saadaan sitä nopeutta lisättyä siellä. Ja ongelmahan monesti paippilaskussa on se, että se vauhti tavallaan niin kuin tyssää tai hyytyy siellä kaareen noustessa. Ja siihen me yritetään löytää ratkaisuja, uusia harjoittelumalleja. Kihun kanssa tehty yhteistyö nyt kahtena talvena peräkkäin on osoittautunut todella merkittäväksi ja suureksi avuksi näin nuoren lajin kehitykselle, ja me aiotaan jatkaa sitä, mikäli vaan yhteistyö löytää rahoituksen joka vuosi, niin ehdottomasti jatketaan.